Viestejä voi sijoittaa kansioihin. Tässä näkyvät kansiot ovat ainoastaan suosikkisi. Mene lisää ja näe täältä kaikki omat kansiosi. Jos haluat luoda uuden kansion, napsauta plussasta. Tämä kansio ei vielä näe suosikeissasi, mutta klikkaa tähteä tai oikea klikkaa ja lisää suosikkeihin, niin se näkyy suosikkiosasta. Jos haluat sen ylemmäs, oikea klikkaa, siirrä ylös luettelossa. Viestiä siirrät kansioon joko raahaamalla, oikea klikkaamalla ja siirrä kansioon, tai voit automatisoida, eli luodaan sääntö. Tässä tapauksessa haluan, että jokaiset mailit, jotka Peter Alrus on lähettänyt ja joissa on liitetiedosto, ne siirretään automaattisesti tähän Projekti X-kansioon. Muutan näitä ehtoja seuraavalla tavalla. Pidän tämän, se vastaanotettiin kohteesta Peter Alrus, mutta poistan nämä muut ja lisään vielä seuraavan ehdon. Se sisältää liitteen. Ja jos nämä ehdot täyttyvät, siirretään viesti kansioon Projekti X. Tallennan ja nyt kaikki Peterin lähettämät viestit, missä on liite, siirtyvät automaattisesti Projekti X-kansioon. Jos haluan poistaa tämän säännön, menen asetuksiin, sähköposti, saapuneet kansion säännöt. Tässä luomani sääntö on ja poistan sen tällä tavalla ja tallennan.